Nyt yritän näyttää, miten iPhoneilla tai iPadilla voi tulla Adobe Connect-huoneeseen. Lataa App Storesta Adobe Connect Mobile Application. Se on ilmainen. Avaa. Siellä voi olla sinun täytyy ensimmäisellä kerralla accept. Sitten kirjoita. Opettaja antaa sinulle huoneen nimen, mutta esimerkiksi lakkahuone on https://arfcon.adobeconnect.com. Nyt lakka, mutta se voi olla karpalo, se voi olla riekonmarja. Se voi olla joku toinen osoite. Opettaja antaa. Next. Ja nyt sinä valitset, voi olla rekisteröitynyt, mutta sinä olet guest. Mene guest-roolissa sisään. Vähän aikaa voi mennä, että sinä pääset sisään. Nyt me pääsimme aika nopeasti. Täällä ylhäällä ensin on mikrofoni. Sinä voit klikata mikrofonin auki. Täällä on volyymi ja connect. Klikkaa uudestaan pois. Täällä on sinun webbikamera. Voit lähettää sinun kuvan. Pause ja stop. Täällä on, voit pyytää puheenvuoroa. Nosta käsi ylös. Tai laske käsi alas. Olet samaa mieltä? Ei samaa mieltä. Tyhjennä. Täällä toisessa reunassa on erilaisia paikkoja. Tämä on tämä skriini. Sinä näet kaikki tekstit. Pallo on kuvat. Sitten täällä on roolit, kuka persona täällä on. Täältä sinä näet videokameran. Täällä on chatti. Sinä voit chatata myös. Ja täällä on muistio. Ylhäällä on tämä normaali iso skriini. Ja sitten, kun sinä haluat mennä pois, täällä alareunassa log out.